syvään. Sitten vedetään Jukuripelaaja nurin, mutta ei tule jäähyä. Pienestä kulmasta laukaus ja sitten työnnetään Rajaniemi maaliin. Ja kiekko on maalissa, mutta tätä maalia ei hyväksytä kyllä missään nimessä, sillä Rajaniemi työnnetään kiekon kanssa tuonne maaliin. Ja Pelikans pelaajat tuulettavat, mutta tuulettavat kyllä aivan turhaan. Tätä tuskin videoltakaan katsotaan, niin selvältä tämä homma vaikutti. 1.29 tuota ylivoimaa jäljellä. Pieni neuvonpito siinä, mutta katsotaanpa nyt. Katsotaan tämä tilanne vielä kertaalleen. Nyt siellä käydään neuvonpitoa Risto Duffan kanssa. Christian Wiegman toinen otteluun päätuomareista siinä Duffan kanssa. Mikähän mahtaa olla tuomio, kun Risto aika vihaisena tässä tilanteessa on. Kaipaileeko Duffa tähän sitten rangaistusta vai mitä? Sen verran kuumana nimittäin käy Risto Duffa ja koko Jukureiden valmennusjohto. Oho. Jos kuulitte, niin, tai jos ette kuullut, niin Jukureiden Valtteri Hietanen pelirangaistus sopimattomasta käytöksestä tuomareita kohtaan on tämän tilanteen jälkiseuraus. Siinä nähdään Risto Duffan mielipide tähän asiaan. Ja tuo täytyy sanoa, tuo on kyllä aika kova temppu. En kyllä nähnyt tuossa itse missään. Tietysti tuolla jääntasalla mitä tapahtuu, niin se kyllä yleensä sinne jääntasalle jää, joten aikamoinen ratkaisu.